yksikin pelaaja pitää pitäis olla pitäis vuoteen joku siellä. Pois. Niin, tässä pitäisi laittaa riskillä. Mä luulen, että se ei oo vipaa, koska Storagella lähes ei oo vipaa. Mä vouchasin T-hetken puolesta. Joo. Veri mä luulen, että se oo tai Sirkettu. Mut mulla on vipasta pieni fiba. No mäkin mietin vipaa. Okei. Okay. Voimme tää riskillä. Tää voi mennä hyvin huonosti. Vittu. Niinku todella. God fucking damn it, dude. God fucking damn it, dude. Oh, saakeli. Ah.